Kisan saanut sinun itse. Oho. No niin. Kolme kertaa kun sanoit, että ole oma itsesi, niin se oli varmasti ihan oikea ohi. Nyt se on jäänyt tällä hetkellä. No niin, hyvä. Nyt on Tino siis lauluvuorossa ja Tinon laulu on haavuttava. Näin oli nyt. Taas saman tilanteen, sua seurata sinusta.